Hei Elina. Hei Jarmo. Mä sanon ensin tähän alkuun, että koska tämmöisiä ei ole tehty aikaisemmin, niin mua jännittää ihan hirveästi. Että kaikki epämääräiset, jotka mä sanon, niin pistäkää sen tiliin. No, minuakin jännittää vähän, koska harvoin pääsee tekemään tällaisia arvovaltaisia laajan yleisön silmään edessä, mutta ollaan vaan omia itsellemme. Meillä on mielenkiintoinen aihe vastakkainasettelusta yhteisiin ratkaisuihin. Meillä olisi yksi kysymys tähän alkuun, saadaanko tuosta tulemaan nyt tuonne seinälle. Omakohtaista kokemusta vastakkainasettelusta vammaisten sosiaalityössä. Tekstaa THLA tai THLB ja lähetä numeroon 12154. Ja A on siis kyllä ja B ei. Ja myös tuolta viestiseinä.fi kautta voi vastata tähän kyselyyn. No niin, tämä tulee meille jossakin vaiheessa, että heti näin, niin, mutta siellä on suhteelliset osuudet. Että, joo, mutta nähdään sitten, että kuinka monella on omakohtaista kokemusta, kuinka moni jakaa tätä käsitystä. Ja mä ajattelen, että mä nyt esittelen tätä ajatusta ja kysymystä, miten me tätä mennään eteenpäin ja vähän meitä ensin. Sä oot Elina Lohjalla. Joo, mä oon työskennellyt siellä nyt puolisen vuotta. Sitä ennen mä olin Espoossa 6 vuotta, että täällä on kovasti tuttuja sieltäkin. Okei, ja sä oot vammaispalvelun sosiaalityössä. Joo. Koko tämä aika on nyt. Tuossa sanotaankin 14 vuotta ja se on noin 14 vuotta siinä työssä. Joo, se on jo riittävä kokemus varmasti käsitellä tätä aihetta. No joo, ei tässä työssä. Tietysti tänne on aika hankala saada sosiaalityöntekijöitä, niin tietysti siinä kertyy harvoille pitkää kokemusta, sanotaan näin. Joo, okei. Hyvä. No, mä voisin itsestä sanoa sen, että jotkut tuntee mut ehkä tuolta vammaisjärjestösektoriltakin on siellä tullut touhuttua, mutta nykyään toimin työohjaajana ja työyhteisösovittelijana. Ja yrityksen, joka oli tuolla ohjelmassa mainittu, että Särmä-konsultointi on kokenut uudelleen syntymisen ja tulee nyt aamupäivä ratkaisutoimistona sitten esiin. Mä teen myös vähän muilla sektoreilla hommia, mutta tämä on nyt ehkä ollut tämmöisenä uutena painopistealueena. Ja tässä kohdassa niin mä olen vähän tämmöisenä niin kuin työnohjaukselta näkökulmalta tätä keskustelua mennään. Tämä nyt ei tietysti ole työnohjaustilaisuus, kun työnohjaus on luottamuksellista ja tässä on nyt aika moni silmäpari. mutta vähän sillä tapaa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että mä en tuo nyt kauheasti, niin mä en lähde omista kokemuksista tai omista lähtökohdista. No jätän siihen, että kun sä oot ollut 14 vuotta kehällä ja sitten tämä porukka tulee myöhemmin mukaan, niin täällä on paljon kokemusta. Tässä ei tarvita mun kokemusta niin paljon. Ja mä totesin, että jos kaverille mä en voi kilauttaa tässä, mutta yleisöltä voi kysyä sitten, mitä mieltä he on. Joo, okei. Okay. Taas meidän niin kuin tehtävä tästä vastakkainasettelusta yhteisiin ratkaisuihin. Ja mä laitoin tuohon vastakkainasettelun vähän tämmöisenä harmana ja kuvastamaan sitä, että se noin lähtökohtana on semmoinen, joka on ehkä vähän tämmöinen betoninen ja siinä ei kovin paljon kasvoja. Toi yhteisiin ratkaisuihin, että se voisi olla vaikka vihreä, että siellä voisi kasvaa. Ja äsken me kuunneltiin hirveän viisaita sanoja tässä ja sitten puheenjohtaja tai tilaisuuden avaaja Tuira Santamäki vuoden myös kertoi, että vuorovaikutuksesta voisi syntyä jotain ja katsotaan, miten me päästään vuorovaikutuksellisessa tilanteessa tähän vuorovaikutuskysymyksiin. Sitten. Niin, Annan jälkeen mulle tuli mieleen, että ei tarvitsisi muuta kuin laittaa ne käytäntöön, mistä siinä oli puhetta, niin kyllä se riittää. Joo, tosi hyviä. Valtavan hyviä ja tämmöisiä ratkaisukeskeisiä lähtökohtia tykkäsin kyllä tosi paljon. Tässä oli meillä nämä määritteet, mitä toi, no, järjestävä urheiluseura oli laittanut tähän ohjelmaan, että miltä kulmat meidän pitäisi käsitellä tätä
Että me tutkitaan tosiaan niin kuin sosiaalityötä ja pohditaan tässä näitä asiakaskohtaamisia. Ja nyt sä oot hyvä semmoinen pohdinnan kokemusasiantuntija ja sä tuot omalta kulmalta näitä asioita esiin. Ja sitten ennen kaikkea etsitään vähän mahdollisuuksiakin ja niin kuin lähtökohtana se, että kaikessa tilanteessa voi kuitenkin miettiä, että jos vaikka rahasta olisi pulaa, niin äskenkin tuli se, että asenne ei maksa ja että voidaanko löytää jotain uutta. Ja nyt me voidaan etsiä jotain esimerkkiäkin siitä. Ja tuota vastakkainasettelua mä kuvasin vähän niin kuin tolle, että siellä tullaan jonkun teeman ympärille valmiiksi törmäysasennossa. Ja sitten mä ajattelin, että olisiko se näin, että yhteisiin ratkaisuihin, että sitä voisi kuvata vaikka näin sitä meidän tavoitetta, että sinne menee kaksi nuolta jotenkin samaan suuntaan, vaikka se ratkaisu sinänsä sit on mitä on, mutta kuitenkin, että sitä lähestytään jotenkin näin, että tämä olisi meidän se tavoite. Onko tämä? Joo, tämä kuulostaa hyvältä. Eli tuossa, että tässä aikaisemmin me ehkä lähestytään joskus asiakkaiden kanssa tätä eri kantilta tätä asiaa, mutta että tämä tavoite on se, että meidän niin kuin se ratkaisun, kun me ollaan päädytty siihen ratkaisuun, niin se on kuitenkin meidän yhteisesti päätymä, tai yhteisesti ollaan siihen päädytty. Joo, all right. No, lähdetään liikkeelle. Mitä sä itse, mikä on sun oma kokemus? Että jos toi, tunnistat sä ton vastakkainasettelun ilmiön omalta uraltasi? No joo, kyllä mä tunnistan sen. Että ja myöskin ne kohtuuttomat tilanteet. Tässä esityksessä tuli paljon sitä terveyspuolta siinä esiin, niin kuin terveyssosiaalityötä. Mehän ollaan tuolla tässä tapauksessa vammaispalveluissa. Ja vastakkainasettelua joskus tulee myöskin terveyssosiaalityön ja tämän meidän esimerkiksi vammaispalveluiden välille. Mutta tässä nyt varmaan kannattaa käsitellä enemmän sitä, mitä tulee asiakkaiden ja meidän sosiaalityöntekijöiden välille. Ja esimerkiksi tuli ensimmäisenä mieleen sellainen tilanne, missä asiakas, vammaispalvelussa tehdään paljon kotikäyntejä tai tavataan asiakasta hänen asumisessaan tai muuten. Ja sitten siellä käydään keskusteluja työntekijän ja asiakkaan välillä. Ja asiakkaan kannalta kohtuuttomaksi tilanne muuttuu silloin, jos se päätös, minkä hän saa sitten myöhemmin sieltä sosiaalityöntekijältä, onkin täysin toisen sisältöinen kuin minkälaisen hän on olettanut saavansa sen keskustelun perusteella siinä tilanteessa, kun ollaan oltu yhdessä keskustelemassa. Että tämä on yksi esimerkki, mikä on varmaan asiakkaiden kannalta. Ja myöskin me ollaan huomattu sitä, että me ei olla osattu sitä kotikäyntiä jotenkin, koska siinä on syntynyt niin erilainen mielipide siitä päätöksen sisällöstä. Meillähän tietysti meillä on paljon näitä päätöksentekijöitä tekoa, niin se kulminoituu meillä tietysti sitten se piste siinä kohtaa, jossa se vastakkainasettelu usein alkaa, voisi sanoa näin. Mutta sun mielestä se alkaa lähinnä se niin kuin päätöksentekotila? No tämä on yksi esimerkki siitä, voisin sanoa. Mitä sä katsot, että minkälaisia vaikutuksia täällä on siihen itse työn sisältöön ja ehkä sen vaikuttavuuteen siitä, että jos on tämä vastakkainasettelu siellä, niin millä lailla, mikä se vaikutus on? Monesti siinä kohtaa tulee se tilanne, että siitä on vaikea edetä eteenpäin. Ja siinä tulee, paitsi se asiakas on meihin yhteydessä, niin yleensä siinä sitten tulee mukaan omaiset. Siinä tulee mukaan jotkut muut, jotka on eri mieltä, vaikka se nyt olisi sitten se terveyssosiaalityöntekijä, lääkäri tai joku muu siellä, mikä on ollut asiakkaan hakemuksessa avustanut tai muuta. Et siinä tulee se muuttuu se, että siinä ei enää puhutakaan pelkästään asiakkaan kanssa. Siinä käydäänkin keskusteluja muidenkin kanssa. Tässä mun mielestä Annan esityksessä tuli hyvin se, että se tämmöisen sitten myöhemmin tämmöisen kokoaminen saman pöydän äärelle varmaan on hyvä ratkaisu. Mutta siinä se esittäytyy esimerkiksi tämän suuntaisena. Ja sitten niin kuin semmoisena vihana, monesti siis, no
ehkä se nyt aina ei mene ihan vihan asteelle, mutta tämmöisenä negatiivisena palautteena meille sinne vammaissosiaalityöhön. Tulkitsenko sinua oikein, jos ajattelen, että minulle tämä kuulostaa kärjistymiseltä, että se vastakkainasettelu ikään kuin voimistuu sit helposti kyllä. Sen prosessin aikana. Kyllä, kyllä. Okei. No, sitten kun se kärjistyy, niin jos ajatellaan sitä itse asianhoitamista, mikä vaikutus sillä kärjistymisellä on siihen itse asiaan? Sillä voi olla monenlaisia vaikutuksia. Mä ajattelen, että parhaassa tapauksessa me voidaan uudella keskustelulla niin kun kääntää se kelkka toiseen. Me voidaan vähentää sitä vastakkainasettelua, sitä kärjistymistä. Okay. Tai sitten jos ei siihen niin kun millään tavalla täällä vammaissosiaalityössä reagoida tai vammaispalveluissa, niin silloinhan se niin kun jatkuu ja jatkuu. Vai jos ei sitä stopata, sehän jatkuu siitä sitten eteenpäin. Se on ihan selvä. Joo. Mitä sitä asiakkaan kannalta? Jos ajatellaan, että tilanne kärjistyy ja se kommunikaatio siinä kohta ei ole ehkä kaikkein hedelmällisintä, niin mikä vaikutus sillä voi olla pahimmillaan sitten niin kuin asiakkaan niin. Tilanteeseen? No, jos on, sanotaan, että meidän asiakaskunnassahan on paljon niitä, jotka pystyy hyvin heikosti hoitamaan omia asioitaan, siis, tai viemään asioitaan, toimia omien asioidensa asianajajina, he joko kokee jäävänsä syrjään tai heihän oikeasti niin kuin jää jotenkin vaille näitä, kun he jää, no siinä tapauksessa yleensä he jää vaille jotain palvelua, niin he kokee, että he jää myöskin vaille osallisuutta tai jotain, mitä heidän elämässään on tärkeää sen takia. Ja niin se on asiakkaan kokemus ja se on tärkeä. Toisaalta sitten tietysti, jos ajatellaan, että asiakas on voimakas, hän pystyy ajamaan niitä omia asioitaan, niin se tarkoittaa jonkunnäköistä prosessia, muutoksen hakua ja oikeusprosesseja mahdollisesti, ja se voi olla vuosia kestävää sen jälkeen. Ja se on pitkällä tuossa. Jos ajatellaan sitten sinua ihan ammatillisena toimijana, niin jos tällaisia kokemuksia on, niin millä lailla nämä vaikuttaa sun elämään, niin kuin työ kautta sun elämään? Ekaksi mulle tuli aina mieleen se, jos mä oon itse esimerkiksi ollut tämmöisessä tilanteessa, että on tullut jälkeenpäin tämmöinen, näitä oli tietysti siellä aikaisemmin vielä enemmän, niin kun miettii sitä, että miten se meidän vuorovaikutus on epäonnistunut siinä tilanteessa, että tämmöinen on päässyt käymään. Etenkö mä niin pystynyt käymään sitä keskustelua niin, että asiakkaalle olisi muodostunut se käsitys, että tämä ei ehkä ole se oikea ratkaisu, mutta miten me löydettäisiin yhdessä joku toinen hyvä ratkaisu siinä. Esimerkiksi, että mä tulen tekemään tästä kielteisen päätöksen, mutta mitäs sitten, miten me voitaisiin auttaa tätä sun asiaa. Mä koen sen kyllä tietysti aina pienenä epäonnistumisena, enkä ehkä niin pienenäkään. Vaikka tässä yleensä lähden aina henkilökohtaisista lähtökohdista liikkeelle, mutta mä en nyt malta olla kysymättä sulta, että minkälainen kokemus sulla on niin kuin kollegoiden piirissä? Ja millaiset vaikutukset tällä on? Puhutaanko sitä kahvihuoneessa tai jaatteko te sitä ikään kuin sitä kokemusta siitä ja tätä kyllä. Ikään kuin sitä epäonnistumisen kokemusta? Onko se? Kyllä jaetaan. Joo. Ja kyllä mä sanoisin, että tällä hetkellä tilanne on se, että me kyllä pyritään myöskin oppimaan niistä hyvin paljon. Okay. Että on ihan päivittäistä tämän tyyppinen. Tai nyt siis ei mä sano, että epäonnistumiset on päivittäisiä, mutta keskustelut on siis siitä, miten työtä tehdään, niin se on kyllä päivittäistä. Joo, mutta tämä oli hieno juttu, että pyritte myös jakamaan sitä onnistumista ja ajatusta siitä kehittämisestä, että miten, voisit tietää jonkun esimerkin, vaikka voisit kertoa jonkun esimerkin, miten te teette? Tämä on kollegalta, ei Espoosta, vaan täältä Lohjan puolelta, mutta hän oli kotikäynnillä, siis sosiaalityöntekijä vammaispalveluissa, ja siellä oli, omaiset oli läsnä, ne oli hyvin tämmöisiä, me puhuttiin hankalista omaisista, että asiakkaathan meillä on ihania kaikki, mutta omaiset on joskus vähän meidän näkökulmasta hankalia, mutta siis tämä meidän puhe ei ole tämän sisältöistä enää, mutta ennen me puhuttiin näin. No, kuitenkin he oli siis hyvin voimakkaasti toi asiakkaan sitä tilannetta esiin, ja niin tämä mun kollega
käänsi sen toisin, mä sanoin, että se on ihanaa, että te olette mukana tässä asiakkaan tilanteessa ja ajatte asiakkaan asioita näin ja te tuotte hyviä mielipiteitä tähän. Niin hän otti niin kuin arvostavana nämä omaisten mielipiteet tämän asiakkaan tilanteesta. Joo. Ja myöskin toisen esiin siinä, että hän ei niin kuin lytännyt niitä. Mutta musta se oli tosi hieno kuulla. Kertoiko hän sitä, että mikä vaikutus tällä hänen avauksella oli ollut? Kerrotko meille tässä? Niin, no, se oli just se, mikä sillä, siis ehkä hän tahtomatta, tai niin kuin, että hän ei niin kuin tajunnut, mikä sillä oli, mutta sehän oli, niin kuin, se oli vienyt sitä keskustelua hyvin eteenpäin. Joo. Sen jälkeen. Koska silloin he oli, niin kuin, he oli löytänyt sen yhteisen polun sen jälkeen. Se oli ihan selkeä muutos. Yhdellä kommentilla tilanne muuttui sellaiseksi, että päästinkin sitten tuommoiseen. Kyllä, näin siinäkin. Se vastakkainasettelusta, eli mistä Anne Metterkin hetkisesti puhui, tämä arvostus oli hyvin tärkeällä näkökulmalla siellä mukana. Joo. Ja mä luulen, että nämä omaiset, sit ne kyseisen asiakkaan omaiset, olivat aikaisemmin saaneet niinku negatiivista palautetta siitä heidän osallisuudestaan siinä tilanteessa. Okay, joo. Ja tämä olikin, kun hän lähestyi ihan toisin tavoin, niin se oli onnistunut näkökulma. Okay, joo. Nyt tietysti, jos ajatellaan vielä tämmöistä niin kuin, tätä dialogisuutta siinä, ja mistä Anne Metterkin hetki sitten puhui tavallaan tämmöistä vakavasti ottamisesta ja siitä, että jos tietysti se pitäisi tulla vielä sitten siinä prosessissa, jos että ottaa niin kuin ikään kuin kaikki siinä sitten ikään kuin mukaan. Mm-hmm. Ja tuo on hyvä tarina. Hyvä tarina. Näistä kannattaa oppia. Mitä se sitten, kun meillä oli tuossa tuommoinen hyvä tarina äsken, niin onko sulla mielikuvaa siitä, että mitä voisi olla semmoisessa ihanteellisessa asiakastyössä ja asiakaskohtaamisessa? Miten asiat olisivat silloin, jos kaikki olisi niin, kuin niin hyvin kuin se on mahdollista? Niin kuin mä sanoin, niin Annan esityksessä oli niin kuin kaikki tärkeä. Siinä oli se rehellisyys myöskin ja luottamus, koska musta on esimerkiksi, mä oon huomannut nyt, että asiakkaille on varmaan tämän päivän jälkeen entistä tärkeämpi sanoa, että tässä meidän ratkaisuissa ei ole kysymys rahasta. Että asiakkaillahan on ihan lähtökohtaisesti se ajatus, että sossu yrittää tehdä semmoisia päätöksiä, että se säästää sillä rahaa. Siis myöskin niin kuin täällä vammaispalvelussa, ei missään ainoastaan aikuissosiaalityössä tai toimeentulotuessa, vaan myöskin vammaispalveluissa. Niin, mutta kertoo myöskin, tämä on yksi asia, mutta sitten myöskin siinä kertoo, että se mitä me edustetaan, se on vammaispalvelulaki ja asetus ja tietysti muut lait siinä ohessa, mutta että meillä on, niin kuin, meillä on tietyt kriteerit, minkä perusteella ja tietty laki, pohja, minkä perusteella me tehdään näitä päätöksiä, että ne ei ole mielivaltaisia. Vaikka se tietysti joku ihminen allekirjoittaa aina tämän päätöksen, mutta se ei ole sen henkilökohtainen mielipide, että se, niin kuin, se nyt tänään olisi tota ja se huomenna olisi tota, että, vaan se perustuu johonkin. Sillä on perusteet sillä meidän työllä, mitä me tehdään. Niin näiden asioiden tuominen siinä avoimesti esiin, niin se on musta äärettömän tärkeää. Okei, avoimuus on siinä. Ja sitten se luottamushan tietysti syntyy siitä avoimuudesta, niin mä oon sen kokenut kyllä, että ja sitten annetaan asiakkaalle hyvin pitkälle mahdollisuus muotoilla sitä omaa tilannettaan sillä tavalla, että hän on ehkä jo ajatellut, mikä häntä auttaisi. Joo. Niin otetaan se todesta. Joo, eli niin. Sä lähdet, niin kun otat asiakkaan näkökulman, sen tulokulman omaksesi, niin käsittelette avoimesti. Mitä muuta sulla tulee mieleen, mikä voisi olla tämmöistä ihannetta? No, Päivi Nurmikoikkalainen aikanaan toi semmoisen lanseerastua Espoossa, että kun me tehtiin palvelusuunnitelmaa, niin me näytettiin asiakkaalle, mitä me kirjoitetaan. No, sitä me noudatetaan sillä tavalla, että mä luen yleensä, koska jos mä rupean kääntämään konetta näin, niin siinä menee kyllä kohtalaisen paljon aikaa, mutta mä luen, mitä mä kirjoitan. Okay. Niin se ei ole mitään yllätystä silloin asiakkaalle, myöskään se palvelusuunnitelma, mikä tulee asiakkaalle. Niin jotenkin mun mielestä semmoinen avoimuus ja sitten mahdollisuus asiakkaalle kysymysten esittämiseen ja siis semmoiseen avoimeen keskusteluun. Joo, siis tämä mahdollisuus, tämä dialogisuus tulee siinä. Se on Joo. kyllä ihan mitä suuremmassa määrin totta. Joo.
Jos ajattelet semmoista tunnelmakysymystä, tuolla aikaisemminkin puhuttiin vähän tunnelmasta ja hengestä. Tuleeko sinulle jotain semmoisia mieleen, että millaisia oloja tai millaista fiilistä semmoisen kohtaamisen ympärillä pitäisi sitten henkiä? No hyvähän se olisi kiva, kun on hyvä henki ja toivottavasti ainakaan asiakasta ei jännitä yhtä paljon kuin tässä esiintyy. Ja, mutta asiakkaathan on, ne on monesti peloissaan jopa siinä tilanteessa, että niin kuin viranomainen tulee heidän reviirilleen kotiin. Ja niin jotenkin ehkä, en mä tiedä, miten sen jään saisi siitä murrettua sopivasti jollain hyvillä aloituksilla, mutta jotenkin semmoisen jää, että tässä ei ole niin kuin, tämä viranomainen ei ole paha, ja me ollaan tultu keskustelemaan, mutta jotenkin kuitenkin, vaikka me mennään asiakkaan kotiin, niin toisaalta mä oon kokenut, että asiakas on silloin vahvemmilla, silloin kun me ollaan asiakkaan kotona, kuin se, että me ollaan toimistolla. Okei, mutta jos miten me muotoiltaisiin tämä asia, että jos se jää, että jos se olisi niin kuin ikään kuin sen joku myönteinen muotoilu siitä, että se olisi niin kuin osa jotain ihannetta, niin mikä olisi, miten sä sanottaisit sitä ihannetta, mikä olisi siinä sun työssä, että siellä ei olisi jäätä? No, en osaa muotoilla sitä, mutta siis jotenkin se tunnelma olisi rento, mutta mä en osaa sanoa, mitä mun pitäisi tehdä, että se muodostuisi rennoksi se tunnelma. Joo, ja vaikka ajattelee, että mitä pitäisi tehdä, mutta jos nyt tämmöisenä arvona, niin voisiko se olla jotain sellaista, johon liittyisi tätä arvostusta, kunnioitusta ja lämpöäkin. Lämpöäkin. Tästä tuli tämä laava-juttu, ja mä tykkäsin siitä hirveästi niin kuin osana asiakastyötä. Silloin kun me bisneksessä puhutaan ihmisten kohtaamisesta ja asiakkaan, niin kyllä se täytyy olla se välittäminen mukana. Mä ajattelen, että eikö se ennen kaikkea pitäisi näkyä täällä sosiaalityössä, että voisiko se, ostaisit sä sen idean tuosta? Tuntuu hyvältä, ja sitten se välittäminen siis ja arvostaminen, se on ehdoton. Okei. Mikä susta, jos ajatellaan, että me otetaan tähän nyt, tuli avoimuutta ja tuli tätä lämpöä, välittämistä ja dialogisuutta tähän, niin mikä sun mielestä olisi näistä kaikkein tärkein näistä? Mitä sä ajattelet, mikä sä valitsisit näistä kaikkein tärkeimmäksi asiaksi? Tällä hetkellä mä kannatan sitä avoimuutta. Siis nämä on niin kuin kaikki kauhean tärkeitä, mutta kun nämä liittyy niin kiinteästi toiseensa, niin siinä avoimuudessahan nämä tulee mun mielestä kaikki toteutettua. Okei. Avoimuus olisi niin kuin kaikkein tärkein. No mitä sä ajattelet, jos sä ihan ajattelet vaikka omaa työtä? Missä kohtaa asteikolla 90 saat tällä hetkellä sen avoimuuden kanssa? Nyt kun itse pääsee arvostelemaan, niin tietysti mä ajattelin, että mä oon ihan 8-9 luokkaa siinä. Okei, sä oot niin kuin hyvinkin sitten. No, on niin kuin avoin ammatillisessa. Sanotaan tällä tavalla, että ammatillisissa kysymyksissä sillä... Se tarkoittaa sitä. Niin siinä asiakastyössä? Kyllä. Joo. Kyllä. Okei. Mitä sä katsot, että mitkä on sulla ollut semmoisia vahvuuksia tässä, kun sä oot menestynyt näin hyvin? Niin mikä on sulla semmoisia, että mihin se sun avoimuuspolitiikka ja toimintatapa pohjautuu? Ihan 2-3 semmoista ihan käytännön. Ehkä se, mulla on toi fyssaripohja. Mä siinä jouduin ja siis pääsin kohtaamaan ihmiset aika avoimena, puolipukeissa suoraan sanottuna. Se on kyllä mun kohdalla. Että mä olin niin kuin tätä työtä aloittaessa niin tehnyt paljon asiakastyötä. Tarkoittaako se sitä, että kun sä kohtaat ihmisiä puolipukeissa, niin se on jotain kohtaamisen... En yleensä kotikäynneillä kohtaa puolipukeissa. Ilman, kun sulla menee hyvä menestys. Mä sanoin, että... Tarkoitin fyssarin työssä. Joo. Niin? Joo, mutta tarkoittaako se, että sulla on silloin taustalla jotain semmoista kohtaamisen rohkeutta? No joo, ja ehkä... sitä niin kuin ajattelee, että näillä kilometreillä ja näillä vuosilla tässä työssä ja siinä edellisessäkin, niin on
on tullut niin kuin ihmistunti, siis että tuntee ja tunnistaa ihmisissä erilaisia piirteitä ja ihmisten luonnetta, ja tällä tavalla pystyy ehkä nopeammin niin kuin pääsee samalle tasolle tai näkee, mikä sen ihmisen sen hetkinen tämmöinen niin kuin tuuli, millä tuulella hän on, miten hän, minkälainen asenne hänellä on, että pääsee ehkä helpommin kärryille kuin semmoinen, joka aloittaa justiin tätä työtä. Joo, eli sen niin kuin pystyt tulkitsemaan ja sitten jotenkin vähän siinä sitten sovettamaan. Hyvä, no niin. Kiitos. No, kerro vielä jotain, mikä sitä avoimuutta. Millä sä tuot sitä avoimuutta siihen kohtaamiseen? No, kertoo ne taustat, siis tarkasti. Taustat esiin, niin, joo. Kyllä. Onko muuta hyviä tämmöisiä, mitä sä noudatat siinä avoimessa toiminnassa? No, vaihtoehtojen hakeminen. Vaihtoehdot, hyvä. Mm. No nyt kun näitä alkoi tulee, niin nämä kuulostaa nyt musta hyvältä. Kannustan sua vielä löytämään vielä yhden. Niin. Nyt ei tule kyllä mieleen, nyt kun sä olisit. Joo, en mä osaa sanoa. Joo, sä aikaisemmin niin otit tuossa esille sen, että ei lähetä tai laki on se, mistä lähdetään tavallaan, ja sitten se ei ole sitä henkilökohtaista. Otatko jotenkin niitä raameja siinä käsittelyyn siinä avoimessa, että sä tuot sen tavallaan, selkeytät sitä. Eli minusta tuossa aika kivasti sanotit sitä, niin tuot sen niissä kohtaamisissa myös sen esille jollakin lailla. Joo, kyllä. Kyllä. Siis, että me niin kuin tavallaan raamittaa sen, että miten varten me ollaan täällä ja mistä me aiotaan tässä puhua. Se on tärkeää käydä minusta aina alussa läpi, että missä foorumilla me toimitaan nyt ja mitkä on ne tämän käynnin ja tämän kohtaamisen tärkeimmät asiat. Joo, ja sekin on sitä tavallaan avoimuuden perusteita. Siinä hyvä. Ja yritän vetää myöskin yhteen sitten, kun ollaan lähdössä, niin sitä, että mitä me ollaan sovittu siinä, koska ettei siinä sitten tapahdu sitä, että me ollaan käsitetty tosiaan se asia eri tavalla. Että nythän me sovittiin näin ja näin, ja sitten mä soitan, ja sitten tulee se päätös ja näin. Okay. Tässä me voidaan nähdä sellaisia, että sä lopulta sanoit niin kuin aika konkreettisia hyviä juttuja siitä, että miten tämä avoimuus toimii, taustat, vaihtoehdot, raamitus ja sitten tämä yhteenveto. 4 tämmöistä erittäin hyvää konkreettista avainpointtia, jotka sitten voi sitä avoimuutta lisätä. Mitä sä luulet, että jos käsiteltäisiin muita niihin ihanteisiin liittyviä asioita, jos niitä pengataisiin ja jos käyttäisiin työpaikalla näitä asioita läpi, niin voitaisiko tätä yhteisiin ratkaisuihin pääsemistä vielä jotenkin helpottaa, nopeuttaa ja saada sitä asiaa niin kuin enemmän tulemaan. Joo, varmasti. Tämä muuten tuolla edellisessä työpaikassani Espoon kaupungilla, mun täytyy sanoa, että mä sain paljon siitä työskentelystä siellä, ja siellä tosi paljon käytiin läpi näitä asioita. Okei. Mitä sä luulet, että innostaisiko tämä teitä jatkamaan myös Lohjalla? Aivan varmasti, ottamaan, kyllä. Joo. Joo. Eli semmoinen lähtökohta, niin idea siitä, että jos näitä käy vähän läpi, niin sieltä voi löytyä hyvinkin aiheita ja asioita, jonka kanssa pääsisi aika helposti, ehkä ilmankin rahaa, parempaan lopputulokseen. Joo, se oli muuten loistava toi kommentti tästä asennekysymyksestä, että ei vaadi aikaa eikä vaadi rahaa. Se on aivan fantastinen. Tuleeko sulla jotain nyt mieleen, että me tässä viimeisellä sekunneilla? Sitten siellä oli se hyvä, minkä mä haluan vielä nostaa, oli se, että sosiaalityöntekijän on voimaannutettava itsensä, jotta hän voi voimaannuttaa asiakasta. Ja se, että ei uhriuduta. Mehän hyvin vammaispalveluissakin helposti voi ajautua siihen, että se valitus tulee siinä niin kuin pääasialliseksi viestinnäksi, että kun meillä nyt on niin kauheata. Se on musta ihan äärettömän tärkeää tässä työssä. Ja sitten estää kyynisyyttä muuten. Ja sitten vielä tämä asiakkaan resurssit käyttöön, koska heillä on osaamista, niin kuin Anna sanoi tämänkin tuossa jo, niin meidän täytyy vaan kysyä sitä. Näin. Että jos emme osata kysyä, niin asiakas ei myöskään välttämättä itse tajua sitä, ottaa käyttöön näitä resursseja. Kaikki resurssit mukaan. Joo. Okei.
Kiitos sulle, Elina. Vieläkö sinua pelottaa kauheasti? Ei nyt enää. Uskallat, se on loppunut. Uskaltaan mennä syömään. Ei tämä vielä ole tässä. Nyt meitä aletaan tenttaamaan. Hyvä. Joo. Kiitos. Olisiko tämä nyt tässä kohtaa? Joo, kiitos. Joo. Sitten meillä oli toinen. Mitäs meidän kysymyksiä on vastattu? Onko joku vastannut meidän kysymyksiin? No ei kukaan ole vastannut, mutta on niin kuin räjähtänyt. Marika nostaa tuonne toisen nojatuolin ja Anna voi tulla tänne mukaan keskustelemaan tai ehkä kommentoimaan. Katsotaan, mitä me ehditään. Tässä on 15 minuuttia aikaa. Sanna on tuolla, onneksi meillä on tänä vuonna tämmöinen jaettu moderointi. 3 ihmistä yrittää hoitaa moderointia ja miettimistä. Siinä on, meillä on tämmöinen ajatus, että myöskin me istutaan kivasti joskus täällä. Mutta Sanna, mitä on räjähtänyt? Joo, siis nyt viestiseinä oikein vasta puhkesi kukkaan. Täällä on todella paljon kommentteja. Hyvä. Ja ei sun tarvitse Elina näyttää noin säikähtäneeltä. ja on myös kysymyksiä. Mutta jos mä nyt tästä luen muutaman, mitkä mä nyt tuosta nostin matkan varrella esille näitä kommentteja, ja sitten voidaan katsoa näitä kysymyksiä. Täällä todetaan muun muassa, että asiakkaan omaa tahtoa joutuu myös paljon puolustamaan. Joskus vastakkain ovatkin omaiset versus sosiaalityöntekijä ja asiakas. Eli siis sen tyyppinen ristiriitatilanne, jossa sitten niin, vastakkain onkin vähän eri tahot kuin esimerkiksi sitten näissä teidän esille tuomissa tilanteissa. Sitten täällä todettiin, että yhteisten ratkaisujen tekemistä vaikeuttaa se, ettei ratkaisusta välttämättä keskustele ne, jotka päättävät siitä. Ja tästä oli toinenkin kommentti, eli liittyen sitten siihen, että onko sosiaalityöntekijällä valtaa sitten tehdä näitä päätöksiä vai ei. Tämmöinen viesti, että asiakkaan kannalta kohtuuttomia ovat ne tilanteet, joissa päätös on ihan eri sisältöinen kuin on annettu ymmärtää. Ja yhteiset ratkaisut syntyvät ymmärryksestä. Ymmärrys kasvaa toiminnan ja päätöksenteon läpinäkyvyydestä. Sitten täällä on tämmöisiä, otetaan pari kysymystä nyt tähän. Täällä on tämmöinen muun muassa, että miten vuorovaikutus voisi toimia niin, että ratkaisut löydettäisiin yhdessä. Onko tähän jotain kommenttia? Okay, olisiko Elinalla? No se on toki se, tai siis se on nimenomaan se pyrkimys, ja mun mielestä se tulee siinä keskustelussa, se yhteisten ratkaisujen löytäminen. Ja niin kuin mä sanoin omasta mielestäni tuossa jossain vaiheessa, niin asiakkaat on hirveän hyviä löytämään itse niitä ratkaisuja, kun ne vaan kysytään heiltä. Ja tietysti me joskus vammaissosiaalityössä joudutaan niitä jotain rajoja asettamaan, mutta siinä tullaan mun mielestä siihen moniammatillisuuteen, että jos meillä ei ole niitä ratkaisuja, tai siis jos ne ratkaisut ei ole vammaispalveluista, niin me silti voidaan löytää niitä ratkaisuja yhdessä. Ne voi olla jostain ihan muualtakin. Hei, mun on pakko kysyä, miten sosiaalihuoltolaki uusi? Niin. Tarkoitatko sitä? Esimerkiksi. Tai et sanotaanko, että se pitäisi tehdä yhdessä? Joo, kyllä. Tämä ei ole maksettu puheenvuoro. Tämä on mun lempiasia, että sosiaalihuoltolaki on nyt myöskin vammaispalvelun käytettävissä. Anna, onko sulla kommentti tähän? Niin, mä ajattelin, että ne dialogisuuden perusideat, mitä tässä niin kuin tulikin, että kyllähän se yhteinen ymmärrys syntyy, kun ei lopeteta kesken sitä asian käsittelyä, vaan käsitellään sitä niin kauan, että se syntyy. Mm-hmm. Ja mä uskon siihen. Ja tässä voisi tietysti ottaa myöskin semmoisen lähtökohdan siihen, että rohkeutta kohdataan ja siihen kohtaamiseen, ja ettei pelkää sitä, mitä sieltä asiakkaalta on tulossa. Kohtaa ihmisen ja kohtaa asian, tyynesti lähtee yhdessä hakemaan sitä. Ja kyllä tuossa niin kuin sunkin puheenvuorossa tuli hirveän hyvä esille sitä kuuntelua siitä tilanteesta ja sitten, että mitäs me voidaan löytää täältä, jos ajatellaan, että meillä on se kuitenkin joku sellainen mahdollisuuksien pallo olemassa, niin mitä sieltä voisi löytää niin, ja yhdessä etsiä. Niin. Mun mielestä tuossa oli hyvä just mitä sä puhuit, niin kuin se, että selvittää ne taustat. Että usein on niin, että asiakas ei niin kuin tiedä, mitä erilaisia sääntöjä ja päätöksiä on olemassa. Eli kun selittää ne taustat niin, että ollaan samalla aaltopituudella, niin sitten ei synny väärinkäsitystä, koska mä uskon, että helposti voi syntyä väärinkäsitys juuri niin kuin sä puhuit, että jos ei ole sitä tietoa, että se on se läpinäkyvyys. Tässä muuten voi nostaa Tampereen kaupungille pientä niin kuin peukkua.
Kumpuvuoren Jukka laittoi mulle Facebookissa linkin Tampereen kaupunkille tehnyt vammaispalvelusta. Tosi hieno esityksen siitä, että millaisia asioita voi olla. Ja se oli tosi selkeää ja se oli kivaa olosta ja semmoista, mikä oli helppo lähestyä. Mä ajattelin, että tämmöistä materiaalin tuotantoa ja tällaista saattaisi olla hyvin yksi kulma tällaisen niin kuin ikään kuin sen yhteisen ymmärryksen hakemiselle. Sanna, onko siellä jotakin, mitä haluaisit jakaa? Joo, siis täällä on paljonkin. Täällä vähän samantyyppiseen asiaan tai samaan asiaan on ehkä tämä, että kielteinen päätös voidaan kokea torjuntana ja kysytään, että jääkö liian usein käymättä se mutta-keskustelu, eli miten muuten voidaan auttaa, vaikka kyseinen palvelu ei olekaan oikea ratkaisu. Mutta tätähän Elina vähän jo tuossa avasikin. Tuossa sitä välittämistä ehkä tulee mieleen kanssa, että vaikka päätös olisi negatiivinen, sitten ikään kuin siitä tilanteesta välittäminen. Joo, siis tähän haluaisin sanoa sen kohtuuttomien tapausten tutkimuksen pohjalta. Kyllä tuli ihan selkeästi näkyviin se, että ei useinkaan se päätös sinänsä ollut se pahin, vaan se pahin oli se, miten ihmistä kohdeltiin. Eli kun annetaan kielteinen päätös, niin että miten se tehdään, niin se on äärimmäisen tärkeä. Ja täällä joo, yleisökin on tähän todennut nyt ihan tuoreeltaan, että asiakkaat ovat hyviä keksimään itse ratkaisuja ongelmiinsa, jos niitä vain kysytään heiltä. Ja että asiakkaat ovat älykkäitä, eivätkä ole vaatimassa kuuta taivaalta. Keskustelun kautta myös ymmärrys kielteisiin päätöksiin löytyy. Eli tämä on tätä samaa, varmasti ihan oikeaa asiaa. Sitten on ihan kysymys itsemääräämisoikeudesta, eli toteutuuko asiakkaan itsemääräämisoikeus aidosti kunnan vammaistyössä? Tällainen laajahko kysymys, mutta sitäkin kuka voi yritellä. Mitäs yleisö on mieltä? Toteutuuko? Käsi ylös, jos toteutuu. Mä näin kaksi nosti. Herranen aika. Muutamia sen. No nyt nousee muutama. Joo, Susannakin nosti hienoa. Suurimmaksi osaksi voi sanoa varmaan. Aina välillä. Sanoitko Elina, haluatko sanoa jotakin? Niin. Jo toteutuu ja ei. Meillä on aika iso maa kyllä. Ja kyllä mä sanon, että kyllä siinä tietysti vielä on kehittämisen varaa, mutta ainakin espoolaiset näytti nostavan käden. Missä ne espoolaiset on joutunut perällä? Joo, ne nosti. Joo, ei kun oikeasti varmaan on aikamoista eroa. Ja siinä otan taas, tai siis on samaa mieltä kuin tässä nyt on tullut aikaisemmin, että jos näitä kelpoisuusehtoja ihan hirveästi lievennetään, niin voi olla, että toteutuu entistä huonommin sekin, koska se ymmärrys siitä asiakkaan itsemääräämisoikeudesta ei välttämättä ole parempi sitten, voi olla pikkasta vaille huonompi. Tässä mä sanoisin myöskin sen, että kun ollaan tämmöisessä tilanteessa, jossa kelpoisuusehdot ehkä muuttuu ja siellä on taustalla myöskin varmaan tätä, niin kuin säkin sanoit, että oli tiettyjä tottumuksia puhutella. Myöskin se organisaation siellä sisällä oleva kulttuuri, että kuinka asioista puhutaan ja tämä asenne, että mikä on tärkeää ja mihin halutaan panostaa ja mikä on se oman työn tavoite ja kuinka tärkeää se on. Niin uskon, että se vaikuttaa ja näissä taas tilanteissa, vaikka rahaa ei olisikaan, niin tämä on sellainen kysymys, jota aika halvalla voidaan lähestyä. Otetaanko tähän väliin toimeen kyselyn tilannetieto? Eli tässä päällä oleva kysymys on siis, onko sinulla omakohtaista kokemusta vastakkainasettelusta vammaisten sosiaalityössä? Niin kyllä on vastannut 90% ja ei 10%. Eli tuttu tilanne siis suurimmalle osalle ainakin äänestäneistä. Otetaanko kysymys? Jyrki nosti heti näki, että mä kysyn, että kysymys yleisöstä. Annetaan Jyrkille. Kiitos. Joku puhukin otetaan vielä. Jyrki Pinoma Aspo-säätiöstä. Tämä oli erittäin mielenkiintoinen keskustelu. Kiitos. Mua jäi pikkasen vaivaamaan. Toki otsikko oli nyt vastakkainasettelu, mutta se jotenkin tekisi mieli kysyä, että onko teillä kokemusta niin kuin näistä yhteisistä ratkaisuista ihan samalla tavalla kuin tästä vastakkainasettelusta. Ja Elina sanoi, että ei ole kysymys rahasta. Ja sitten tässä kovasti korostui tässä keskustelussa se, että pitäisi niin kuin hakea vaihtoehtoja ja raamittaa niitä tavallaan niitä keskusteluja. Ja sitten me kaikki tiedetään, että
että sosiaalityöntekijä antaa valituskelpoisen päätöksen, jolloin sitten voi alkaa se valitusrumba, niin jotenkin tulee mieleen, että pyydetäänkö vammaispalveluilta kohtuuttomia päätöksiä tai kohtuuttomia asioita, vai onko tämä nyt ikään kuin otsikon sanelemaa keskustelua? No, miten sanotaan Lohjalla? No, pyydetäänkö kohtuuttomia päätöksiä? Tarkoitatko sinä niin kuin, että niin, palveluja? Niin, no joo. Pääsääntöisesti ei. Ja mä siis niin kuin, mä en ole tekemässä siellä ensisijaisesti rahapäätöstä, kun me tehdään ylipäätään vammaispalveluissa jotain. Totta kai siinä menee rahaa, jos jotain myönnetään, mutta se ei ole sen päätöksen niin kuin tarkoitus ei ole tehdä rahapäätöstä, vaan se on tarkoitus on jollain tavalla tai toisella asiakkaan elämän tukeminen, järjestäminen, hänen palveluittensa järjestäminen. Et siinä mielessä että kyllä mä, vaikka sillä on taustalla näitä tiettyjä raameja ja rahaakin, niin mun mielestä sen keskustelu kuitenkin, että siinä tilanteessa se ei ole se ratkaisevin tekijä, vaan siinä tilanteessa ratkaisee se, mikä sen asiakkaan tilanne on ja mitkä on ne taustalla olevat pykälät, mitkä siihen liittyy, ja keskustelu sitten siitä. Mutta asiakkaan täytyy ymmärtää se myöskin, mun mielestä se on hirveän tärkeää. Tuosta ehkä vielä voisin kommentoida Jyrkille sellaista, että kun tässä niin kuin Annallakin tuli tämä henki esiin, ja että se on näiden kohtuuttomien kokemuksen, joilla voi, sillä kokemuksella itsellään voi olla hyvin raunioittava vaikutus. On myös tärkeää se, että kuinka se työ tehdään. Meillä on lait, mitkä on kullankin voimassa, mutta ennenkin, että me saadaan niistä irti se, mitä pitää saada, ja toisaalta, että se työskentely tapahtuisi niin, että sitä asiaa tehdään yhteistyössä, kokemus on osa sitä kokonaisuutta, ja että siihen panostamalla voitaisiin ehkä päästä parempiin kokemuksiin myöskin, ja ehkä myöskin parempiin päätöksiin, jos asiakas on enemmän osallisena siinä. Olisiko jollakin, näinkö kättä, en havaitse nyt yhtään kättä. Mulla takana näkyy käsi. Näkyykö käsi? Näkyy tuolla. Susanna, näet? Joo, nyt sä näet, no. Joo. Hyvin lyhyt kysymys, että ehdimme sitten syömään, koska mä nyt näen, että tämä oli ehkä viestiä siitäkin, että ruokakin maistuisi. Joo, Tuija Takala Kauhavalta. Me on eilen saatu uutinen, että vammaispalveluista 61 miljoonaa säästöjä. Ja nyt täällä sanotaan, että se ei ole se raha, mikä ratkaisee. Että oletteko te ihan oikeasti tätä mieltä, että raha ei ratkaise? Kiitos lyhyestä ja napakasta. Raha on väline, mutta jos mä ymmärrän oikein, Elina, tulkitsenko oikein sen ajatuksena, että se lähtökohta on se, että vammaispalvelu ratkaisee ihmisen toimintakykyyn liittyviä tarpeiden pohjalta syntyviä tarpeita, joissa sitten ratkaistaan sitä tarvetta ja miten pääsee samalle viivalle. Rakenteellinen sosiaalityöhän on sitten myöskin sitä, että yritetään vaikuttaa niin, että se raha, se 61 miljoonaa ei olisi se, mitä tarvitaan leikata, vaan mietittäisiin, että mikä se on. Oikeasta paikasta leikkaaminen on taiteen laji, että sitä varmaan joudutaan miettimään koko seuraava vuosi. Tässä vaiheessa mä kyllä sanoisin teille, että erinomaiset kiitokset, te saatte pienen lahjan tuolta. Stina tulee antamaan kaikille teille pienen lahjan. THL:hän on yhteen kourissa, raha ratkaisee. Meillä on pieni lahja vaan meidän esitelmään. Mutta annettakaa isot aplodit. Joo, kiitos. Tämä on vähän kuin telkkarista, että kuoltiin. Mikä se tulee? Se? Ja se on pannun alunen, jos kaikki ihmettelee, mikä se on. Suomalaista designia, pannun alunen, että ei pöytä pala. Olkaa hyvä ja nauttikaa ruokailusta ja messuista. Kiitos teille kaikille.